Terve täältä Vittoistajärveltä. Viimeksi mä olin täällä kanootin kanssa ja nyt täällä ei enää paljon meloita, mutta on muutakin tekemistä. Täällä voi vaikka pilkkiä. Pakkasta niin paljon, että menee toi avantokin eikä heti jää. Just sen porasin ja se on jo jäässä. No yli 20 astetta pakkasta. Vähän vielä tuulee. Vastaa aika kovaa pakkasta. Pohja. Jäätä täällä on 15 senttiä. Aika tarkalleen. Ja se oli ilmeisesti heti kun tuli lunta, vaikkei tossa on jäämpää lunta kun pari senttiä, niin jääntulo hidastui selvästi kyllä. Ei ole tullut enää niin paljon jäätä, mutta toi on ihan tommoista teräsjäätä. Saanut ajaa varmaan jo auton kanssa. Tein just toisen reijän tähän, kolmannen tohon mun selän taakse. Oli vaikka siihen kohtaan. Ei sit kohti jäätynyt kanssa pystyyn. Aurinko paistaa, hieno ilma. Siinä on Littoisten vanha verkatehdas. Littoisten maamerkkiä. Ilma on mitä kaunein. Kylmä on kuin faan. Tässäkin on yllättävän matalaa. Tää on hyvin katsottu näitä syvyyksiäkin. On nyt tuossa on 100 metrin päässä. Muista mikä se saaren nimi oli. Se oli se luonnonsuojelualue saari. 150 metriä on tuonne toiselle saarelle. Ajattelin mennä tuon saaren ja tuon kallion väliin. Pikkuhiljaa edeten tästä. Siellä mä oon ainakin nähnyt edellisinä vuosina pilkkiöitä. Jos siellä olisi kalaakin. Oh, nyt tuli heti. Oi, oi. Tuo iso hauki. Poikki. Fuck. Olikohan se hauki? Iso oli kuin mikäkin. Just meinasin sanoa, että ei pitää kalaa saa kyllä ainakaan. Mun oli tarkoitus pilkkiä vähän pienempiä kaloja. Kävi ihan tossa avannon kohdalla. Ne hopeinen kylkiksiin kävi, mut kyllähän se hauelta tuntui. Sinne meni pilkki. Sama kävi viimeis kun mä olin pilkkimässä, niin tai viime vuonna vai toissa vuonna se oli siinä. Nää isot hauet on täällä riasa. Mä jätin muut pilkit autoonkin, mulle ei kun toimissa ohkaisempi siima ja täytyy kyllä harkita, jos alkaisi hauki pilkkiä. Sillä hauvel roikkuu nyt sit pilkki otsassa. On ihan nenä. Pilkit tai mitään halpoja on, mutta se oli kyllä aikamoinenkin se. Mikäs muutama kerran ensin aika hyvin ja pienemmän hauen voisi ylös ehkä ton saadakin, mutta toi oli joku, tässä nyt valehtelisin kilon verran. Mulla on tässä yleensä kyllä pelastanut näissä on perhokoukut, tai mikä se on semmonen perho väkänen tossa pilkis kiinni, niin sen pitäisi antaa periksi siitä eikä siimasta. Nyt antaisin siimasta. Aloitin puoli 12 täällä ja kello on nyt varmaan vähän vaille 12. Mutta tässä puolta tuntia ollut partaa heti jäässä. Mulla ei noita leikareitakaan mukana. Aina jotain puuttuu, mutta eihän pilkkiät semmosia oikeasti käytäkään. Se on vaan täällä pakkasella ihan mukavaa, ettei tarvitsis vääntää täällä 20 asteen pakkasessa solmuu tämmöseen todella ohkaiseen siimaan. Tää kun ottaa hanskat pois kädestä, niin se on pari minuuttia ja ne on ihan jäässä, ei niillä sitten enää mitään oikein teekään. Just kerkee tämmösen solmuun tuohon lähteen. Tuli
täällä kalaakin. Mun piti sanoa, että kun mä en tiedä täältä kalapaikkoja ja mä en varmaan täältä mitään kalaa tullut saamaan, mutta... Siiva mahtuu läpi. Tulee tuntuu jo sormissa jotain. Pitäis saada hanska takas käteen. Noin. Kokeillaan tuleeko uusi hauki. Nyt ei tuolla joku muukin, mutta... Se 95% varmuudella oli hauki. Huomas kyllä heti, tää on vapaa ja anna paljonkaan periksi, tää on tosi jäykkä. Vilkkivavassa ei oo mitään jarrua, ei se anna tuot siimaa. Ei ollut mitään tehtävissä. Tein vähän väärin, kun mä lähdin vetämään sitä ylöspäin. Mutta on nopeasti ylös saadakin, mitä kauemmin se sen rimpuun, mutta varmemmin se vetää siimat poikki. Nyt tässä olisi ihan sama mitä olisi tehnyt, niin... Jos tässä semmonen on, mä voin pilkkiä sen saman kalan ylös sieltä, niin pääsin mun pilkinkin takaisin. Nyt rupee naamaa kiristää ihan kivasti. Pakkast on, täällä on muutama retki. Uistelija käynyt. Ei sentään uistelija. Nyt ei näy ketään missään. No jaa, tuo vastarannalla on yksi. Tulis nyt se hauki takas, niin saisin sen pilki. Pilki huulesta irti. Ensi kerralla mä pilkin kyllä hauki, et sen mä nyt tässä päätin. Ahvenia mä halusin. Ei se tullu. Mulla on 20 metrin päässä seuraava reikä, jos mä menen sinne ja pistän stoppiin vähäksi aikaa, ettei koko ahto. Kyllä tätä solmuukin korjata näköjään. Vettä tässä on toi 1,5 metriä. Tämä on yllättävän matala järvi.